tätä. Minkälainen tämä oli tämä? Tämä oli kyllä jollain muodolla. Tämä oli kyllä jollain. Arvasit oikein! Yeah. Yeah. Tää oli kans aika ujo tää. Joo, mä pitää. Se on vaikea tannut, että sinne kun... Fisalten! Saaks lyhyenä ton Lostin? Voi olla se mitä teeminkin siellä samaa. Missä saadaan sun V-koulu. Without them! Voisi sulla kameralla vaihtaa kulmaa, että sä olis tuolta takapäin kuvaa sylhäältä tuolla näyttävällä. Vois. Kuinka tää... Loppuuko tässä akku kuinka nopea tässä mä otan sen pois? En mä tiedä. No niin, nyt taas rullaa. Hyvä, että se sai videolle, että on kyllä... Kauan se kestää akku, jos mä otetaan irti. Kuinka se miten se... Takas biisiin, joo, siinä on muristi. Rise up today! On hyvä, ai saakin. Pitää vaan kitaralla tota. Joo, olis pelkä. Osata tuplata sit tai... Jos haluat äänittää, niin voithan se... Se oli tota... Mistä hän on? Sä kokeilet kanssa. Mä haluat se koko ajan soolottaa ton päälle. No need to roam, there is no place like home. No need to roam. Tiedätkö mikä? Tää tuli idea. No, no place like home. Tai siis sillä lailla. Juu, juu, just tuolla on ne. No, no place like home. Korkeammaksi, sieltä siihen tulee se on fiilis vielä. No, no place like home. Henkelikuoro. Instead talk to me. Listen to me. Mikko Arvoli myöhään. Listen to me. Instead talk to me. Listen to me. Listen to me. Mun pitää tehdä taustalla tota. What a extent the audio man has to go for that. Vatalempaa. Why did I ever want to leave? Siitä. Ei oo, ei vittu. Mitä voi olla näin vaikee tai kauhiaa? 3 minuuttia. Ei oo, helvetti. Why did I ever want to leave?
vastauksella miksailla. This dude needs to be outro in these parts. Don't believe. Haluatko sä ite jatkaa tätä? Mikä tässä alussa pelataan? Onko se huu ääni? Humina vai? Kai sä saat suuta avata. Vai? Oh god. What did I ever want? Mä pistän siihen, ota pois sen niinku alimpaa helvettiin siitä. Kiitos, ei enää niin kovaa ahdistaa. Why did I ever want you? Niinku kuulostaa jo aika hyvältä. Mutta ei silleen, että se voisi tallentaa, mutta... The memories, they talk to me. They said they want to meet again. Jännä feidikuvio. Mä sanoin, että sua ei näy enää, kun sit saa sinne.